Pääsee kiekkoon, Dani Saripov pystyy kaatuessaankin pelaamaan kohti Morozovia. Morozov ei saa kuitenkaan kiekkoa, sitten Saripov, loistava katko ja nyt on paikka naulata peliä. Aleksei Morozov nousee, suojaa hyvin ja mikä syöttö, mikä maali! Uskomaton maali tältä ketjulta, joka on ollut monta vuotta yhdessä. Ei tosiaan ole viime vuosina, mutta tuntevat jo 2000-luvun alkupuolelta. Maalin tekee lopulta Sergei Zinoviev. Ja olihan syöttökuvia, varsinkin tuo Zinovievin luistin syöttö, aivan käsittämätön aivoitus. Tämä kyllä ratkaisee pelin, 6-4 on nyt lukemat. Näin lähellä oli Slovenian tasoitus, Mitja Sivic. Mutta sitten tämä on taidetta. Tämä on todellakin taidetta. Morozov, Zinoviev, Saripov ja Zinoviev. Siinä ei ole Slovenialla mitään saumaa. Varmasti turnauksen hienoin maali tähän mennessä.